Niin, minä kolaria ajoin tuossa eilen, niin että auto meni aivan rusinaksi, että mitäpä sille voisi tehdä. Katsotaanpa sitä. Eiköhän tästä vielä kaluu saa. Tuu huomenna kattele. Minä tuun huomenna kattele. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Jaha. Ja mitä onko mä oon sitten velkaa? En minä tätä rahasta tee. No niin, selvä. Päivä ajaa auton paskaksi, että vois laittaa kuntoon. En minä niihin paskaleikkeihin lähde. Niinhän se vähän on, ei tuo nykyhallitus, niin ei se mun mielestä toiminut oikein hyvin, että veroja vaan nostetaan ja ei noita palvelut, niin ei ne nyt. Minä on kyllä ihan samaa mieltä. Kyllä vähempi osaiselle pitäisi antaa. Kyllä on aivan. Ajattelepa näitä kehitysvammaisten palveluita. Täällä on niin paljon näitä kasveja, tässä ihan innostuu. Aika hyvin pidetty yksilö. Vähän on noita kuivia oksia, mutta Todellakin on ollut hyvin viherpeukalo asialla. ihan hyvin säilynyt ja varmaan kyllä. Joo. Kyllä, mutta jatketaanpa. Hetkinen, jos se nyt ihan väärässä ole ja saatan ollakin, niin tässä on punapaju, mutta kuinka on operoinen yksilö. Tuo ei välttämättä tule selviämään talven yli kyllä. Juvenes nel sumus. Ei nyt kyllä täytyy luntata. Kyllä se on punapaju. Kylläpä se on kirpeä ilma. Kerro, se on mainio ilma. Sanotko suoraan vai luntataanko? No, kurkka. Sehän on huono raita, eli Salix caprea. Tämä on ihan terveen näköinen. Tosi jämäkkä. On hyvin hoidettu ja on kyllä Täällä käy pieni tuuleminen. välillä kyllä tuntuu, että tuuli ottaa ihan nahkuita myöten, mutta ei nyt voida mistään viimosta ehkä puhua. Ei. Kuitenkin on niin. Tämä on ihan tavallista. Aivan. Hyvää iltaa. Tavoitin juuri Klaus Helsingin, joka on trendillut tutkija hänen omasta asunnostaan. Klaus, mitä trendien maailmaan kuuluu tällä hetkellä? No nyt juuri uusi trendi valloittaa Suomen maata. Kuseminen. Ja täällä tulosruutu ja suunnistuksen maailmanmestaruuskisat. Olemme juuri täällä ensimmäisellä rastilla ja Suomen viimeistä mitalitoivoa näissä kisoissa Mats Haldinia odotetaan juuri saapuvaksi rastille. Ja näyttääpä, että tuolta Mats juuri saapuukin. Missä mä oon? Ja Suomen päivä täällä suunnistuksen MM-kisoissa ei ole ollut aivan odotettu. Mitalitoivomme Mats Haldin on juuri saapumassa maaliin. Ja yritänkin tässä saada häneltä haastattelun, kun hän saapuukin. Ja Mats, kuinka tässä tämän päivän kisa ei nyt mennyt ihan
Jahas, Pasanenhan onkin tälle valmiina. Moro. Jokos täällä on aloitettu? Istu alas, vaan tässä vielä sulikkasta odotellaan. Jahas, mitäs meillä onkaan tänään asialistalla? Oota vähän. Joo, kyllä meidän tää budjetti pitäisi käydä läpi tosiaan tässä tämän kokouksen aikana. Eikä se homma saattaisi hoitaa loppuun, vaan saa ne paperit. Joo. Missähän se suikkari taas viipyy? En tiedä kyllä mihin senkin kajoittaa. Sori, että mä oon taas vähän myöhässä. Mulla olisi nyt tässä ne paperit. Sori, että mä oon taas myöhässä. No niin, katsotaanpa sitä tuota. Ootteko te kaivannut sitten näitä papereita? On. Olisi nimittäin tässä salkussa just teillä moottorille. Pasanen. Miten on tässä viimeisessä kopissa? No se nyt on. Pistä mulle sieltä. Mä haluan kyllä olla aika munaa. Kiitos. Niin. Nykynuoriso oikeastaan syytellään nykyään joka asia. Niin eihän se itekään, niin ei sitä nyt niin sen kummosempia silloin, että No eipä kyllä. nykyään tuntuu, että se on niinku... Kyllä muistan ne monetkin koukkaukset. Nää ei oo mitä tehtiin niitä ketkosia ja... Kyllä paljon. Taisi ihan ihan... Tosi epäilyttävän näköinen kauli. Oli kyllä ihan varmaan täysin alkoholista. Ja joku narkomaani. Joku narkomaani, mikäli en ole. Näin on. Otatko muuten siivut? No mikä ettei. Kylläpä on hirveen nälkä. No, alkaa kyllä vähän hiukomaan jo, että... Mitäs se lähellä on tuo yksi kotipizza, että mennäänkö käväse siellä? No, mennään sinne. Mennäänpä sinne. Siis missä se pizzeria? Se on kotipizza, se on tuossa. Mutta tässä... Kerrostalo. Niin. Joo. 7 näyttää aika hyvältä, musta tuntuu, että pitää tällä kertaa ottaa sen. Eiköhän mennä tuota tilaamaan sitä. Mikäs paikka tää on? Aika omituinen sisustus kyllä. Eikö tää aika... Mun mielestä aika kodikas kuitenkin se. Numero 5. Kyllä muuten kestää tässä pizzasaunassa. Se. Varmaan 3 tuntia on täältä. Eihän se oo ees tuolla keittiössä se kahvi. No ei ookaan. Jumalauta. Ei saa. Kummon pizza tuo on? En mä ainakaan tuommoista ottaa. Mitä täytteitä sulla oli? Täällä vaan nukkuu. Hei! Erähdys, missä ne meidän pizzat on? Monta tuntia sitten tilattiin pizzat. Sinä täällä nukuu. Eikä teillä kotonakaan valmiina ruokaa pöydässä autaa. No eipä kyllä. No eipä. No me mennään takaisin tuonne sohvalle. Ottakaa kyllä minä ne. Tuo.
Pojat, mitä täällä tapahtuu? Keneltä te olette tollasta oppinut? Lähtekääpä nyt sitä jaloista. Se aina tulee. Se on taas päivänä tässä terve. Mä sain kävellä tänne mereen. Sillä saakka helpolla vittu. Elä saa pois tulee. Elä mulle ne luusaakaan. Hyvää iltaa. Minä olen trenditutkija Klaus Helsinki ja tänään tutustumme trendien ihmeelliseen maailmaan. Ja trendeistä tällä viikolla laskussa on kaappihomous. En mä oo. Ja trendeistä on tällä viikolla nousussa viuhahtelu. Niin anteeksi, missä oli? Ai käellä. Se sanoo käellä. Pojat. Ei sitä noin tehdä. Antakaa kun isä näyttää. Ai täällä. Niillä on muuten kohta täälläkin. Pojat takaisin. Takaisin itse opettaa niin. Sulta kun mä saa helposti. Ja sitten pojat mennään Persiaan. Kaikkien naapurit. Perkele! Joku vituttaa, niin ne juntit kyllä. Hirveän rehtänsä, hirveä kalista ja sapeli ja känkki. Vaikka hulla hän känkki. Elintila huusi tullessaan. Reiska, terve. Ajattelin tulla pistäytyä, kun ei ole nyt vähän aika nähtykään. Niin, jos mä tulen käymään sisällä. Ei se nyt kyllä oikein sovi. Onko sulla jotain naisseuraa täällä vai? Reiska, tuu levittää rasvaa.
Reiska. Sä et ole yhtään muuttunut. Täällä tulosruutu, hyvää iltaa! Olen juuri täällä tunturirallissa tavoittanut tämän viimeisen yöerikoiskokeen voittajan, Suomen Timo Salosen. Miten sinä kommentoisit tätä viimeistä erikoiskoetta? Vad är det Kungsgatan? Det är så mörkt! Alla bara skogar! Missä mä oon? Ehkä siellä studiossa joku voisi kertoa Matsille, missä on Kuninkaan katu. Jaha, eiköhän sinne koppiin valot samaan tarkistetaan nyt. Reiska, sä et ole sitten yhtään muuttunut. Hyvää iltaa. Tänään meille tänne Valonlapsiin on saapunut vieraaksi entinen huippukuulantyöntäjä ja maratonari Niko-Jarno Hyvönen. Hyvää iltaa. Ja Niko-Jarno on kirjoittanut tämän loistavan teoksen huippu-urheilun jälkeistä elämästä, jossa hän syvällisesti luovii kaikkia niitä ongelmia ja erilaisia tilanteita, mihin hän on tämän huippu-urheilu taustansa vuoksi joutunut ja mitä hän on joutunut kokemaan.